Se vähän tuota niin pakkaa liian jyrkästi nousta. Vähän liian jyrkästi. Katsotaan, ettei jäädä alle. Siinä niin se... Tää on lisää, kato, aina vaan tää. Täältä lähtee. Joo, niin täältä lähtee niin vasta tulee vastahan, kun on vauhtia taas. Niinku kurki tai hanhe tai niin koko ajan kiertää. Nyt pitää mennä markkinoille! Hei, nyt käymään!